Kaikki se hämmennys jää elämään sen lapsen sisään. Kukaan ei selitä auki niitä asioita. Ja sä joudut vaan tekemään semmoisia omia johtopäätöksiä. Kyllä. Pienen ihmisen mielellä ja mielikuvituksella. Ja sitten niistä, kun sä et saa minkäänlaista tunnesäätelyä muiden ihmisten kanssa, niin niistä tulee totuuksia, mitä niitä kantaa elämässä. Niin ja sittenhän lapset rupeaa syyttämään itseänsä. Niin, no niinhän se mullekin. Kaikki se kääntyi minua itteni vastaan. Ja esimerkiksi niin kuin häpeä oli jo niin kuin, mulle pienestä lapsesta asti jotenkin, minusta aina tuntui, että omat vanhemmat ei tykännyt minun häpeästä. Ei varmasti osannut kohdata sitä. Ei se niin kuin pahuuttaa ollut, mutta mä niin kuin muistan, että koska mä tunsin, se häpeä oli mulla niin kuin jatkuvasti läsnä. Ihan joka päivässä elämässä. Niin sit mulle monessa paikassa suututtiin siitä, että taasko sinä oot tommonen. Niin sitten mä jotenkin opin lukemaan se, että kun se häpeentunne on päällä ja mä annan toisen ihmisen kasvosta, että nyt sitä suututtaa, niin okei, että tämä tunne on väärä. Ja sen takia...